äskeinen kappale oli nimeltään Frozen Hawaii. Ja tämä kappale on sävelletty tänne Soundome-konserttiin ensimmäisen kerran vuonna 2017. Silloin esiinnyttiin tämmöisessä suurin piirtein samankokoisessa jääiglussa ja soittimet on vähän kehittynyt tässä matkan varrella ja soittajat on aika lailla pysynyt samana. Tietysti ollaan matkan varrella kokeiltu erilaisia soittimia ja nyt tänä vuonna meillä on täällä soittamassa Rami Hakala kitaraa, Juuso Partanen soittaa selloa, Mikko Kupiainen soittaa udurumpuja. Ja Rene Reinikainen sähkökitaraa. Ja Parimpaa soittaa Ananias Anttonen. Ja meillä on tänään myöskin valotekniikkaa mukana. Teemu Kutila tekee meille valot. Soitellaan vielä musiikkia ja sitten mennään välillä lämmittelemään kautta tuonne tauolle ja sitten jatketaan. Seuraava kappale jää vitonen. Tämän kappaleen nimi oli Kupoli Transe. Alkaakin olla nämä omat sävellykset, mutta sovitettu seuraava sävellys on lainakappale. Saadaan kaikille semmoinen kiva tunnelma tässä aikaiseksi. Tää on meidän kaikkien suosikkikappaleita tietenkin, mikä seuraavaksi soitetaan ja se menee tälle.